Ensiksi mä haluan sanoa kiitos näille rohkeille nuorille naisille, jotka on pistänyt tämmöisen tarpeellisen tilaisuuden pystyyn. Annetaan raikuvat aplodit meidän rohkeille nuorille naisille. Tää on mun elämän ensimmäinen mielenosoitus, jossa mä olen, ja mä löydän itteni heti täältä ylhäältä. On tultu pitkä matka. Lyseon yhteiskuntaopin tunnilta. Matti Hyppen oli historia yhteiskunnan opettaja. Annetaan Matillekin aplodit vielä. 40 vuotta on pian ikää ja ensimmäinen mielenosoitus Seinäjoella. Mä oon kiitollinen, että mut kutsuttiin tänne ja mä aloitan tästä tilanteesta. Suomeen tuli viime vuonna 32 000 turvapaikanhakijaa, 0,6% meidän väestöstä, suhteutettuna meidän väestöön. Ruotsiin tuli 165 000 turvapaikanhakijaa viime vuoden aikana, mikä on 1,7% Ruotsin väestöstä. Ne on aika valtavia lukuja yhden vuoden aikana. Mä luulen, että kaikki suomalaiset tajuaa tilanteen vakavuuden ja kaikki on huolissaan tämmöisestä valtavasta maahanmuutosta. Ja se aiheuttaa kyllä sen, että Euroopan valtiot, mihinkä tämä kohdistuu, niin niissä kyllä niin kuin nämä yhteiskunnan rakenteet on kyllä kovilla ja haasteet ovat valtavat. Ja kuinka tämä tulee jatkumaan myös tulevaisuudessa, niin on aika vaikea sanoa. Nyt on vuosi alkanut ja tulee kesä ja kaikki tietää, että kesällä kun ihmiset pystyy jaloin tuolla liikkumaan, niin silloin varmaan tulee turvapaikanhakijoita paljon ja kyllä Eurooppa on varpailla ja syytä on ollakin. Mä haluaisin sanoa sellaisen, että tämä mielenosoitus on, että ei rasismia minun nimissäni. Ei me olla täällä sanomassa, että rajat pitäisi aukaista kaikille maailmalle, koska maailmassa on valtavasti ihmisiä ja köyhyydessä elää. Ja jos kaikki vois tulla niin kuin länsimaihin, niin varmaan tulisivatkin. Kyllä se pitää tunnustaa myös tosiasiana, että Euroopallakin on niin kuin rajansa ja meidän pitää niin kuin tehokkaasti käyttää se auttaminen ja rahat ja meidän niin kuin kaikki mitä pystytään tekemään, niin tehokkaasti auttaa. No nyt tällä hetkellä mitä tehdään, mitä Syyriassa tapahtuu, niin siellä on USA-joukot, Ranskan joukot, Iso-Britannian joukot ja Ranskan joukot pudottelevat pommeja sinne. Eurooppa on monessa ongelmassa. Euro-ongelma on mun mielestä pieni ongelma. Mä olen häpeissäni, että Euroopan unioni ei ole tehnyt vahvempaa ulkopolitiikkaa niin, että esimerkiksi pohjois-afrikkalaiset valtiot eivät roahda terrorismin edessä. Nämä on heikkoja valtioita, siellä on niinku yhteiskunnan rakenteet on heikkoja, se on häpeällistä. Muistakaa, että Euroopassa asuu 500 miljoonaa ihmistä. Se on moninkertainen määrä venäjäläisiä. Mitä Eurooppa on tehnyt? Mä olen tosi pettynyt Euroopan ulkopolitiikkaan, että Syyria annettiin romahtaa. Nyt Libya on pahalla tiellä siellä. Mä haluan niinku samalla kysyä niinku Eurooppaa vielä verrata vaikka USAhan, että USA:n ulkopolitiikka on aina helppo moittia ja syystäkin toki, mutta mä uskon, että ei USA olisi kattonut vierestä, jos siellä heidän rajoillaan ruvetaan tynnyripommeja tiputtelemaan kansan niskaan ja käyttämään taistelukaasuja. No nyt tähän vihapuheeseen, minkä takia mekin ollaan täällä näin. Tää jo kesällä, te tiedätte, kesällä joku muuttui. Kesällä muuttui sen verran, että rupesi tulemaan tämmönen organisoitu vihapuhe, mitä esimerkiksi perussuomalaisten Mäenpää koko ajan viljelee. Hän huutaa toisessa säkeessä, että minäkö rasisti ja niin poispäin, mutta hän on rasisti. Hän jakaa tällaista vihapuhetta ja se tarttuu. Se tarttuu eniten sellaisiin, että sosiaalinen media on luonut tämmöisen työkalun tällaisen organisoitulle porukalle, mikä pystyy jakamaan tällaista vihaa. Tapanin päivänä Ylivieskassa, se oli koko valtakunnan mediassa, oli väitetty raiskaustapaus. Sitten osoittautui, että koko asia on ihan puppua, mitään ei ollut tapahtunut.
perussuomalaisten kansanedustaja Oinonen sanoi kuopiolaista tytönraiskauksesta, mutta mitään raiskaustapausta ei ole tullut poliisin tietoa. Venäjän ja Saksan välillä oli ulkopoliittinen skisma 13-vuotiaasta tytöstä, mikä oli raiskattu Saksassa, mutta siinäkin oli vaan täysin perustettu väittämä. Ilma on täynnä tämmöisiä perustettuja väittämiä, ja te tiedätte sen koneiston, mikä somessa jauhaa tätä vihapuhetta, niin kyllä kun tarpeeksi jauhetaan asioita, niin joku asiat voi muuttua todeksi. Muistetaanpa vaan, mitä tapahtui 30-luvun lopussa Saksassa, että kun juutalaisten vika oli yhtäkkiä kaiken maailman asiat, niin tämä on pienessä mittakaavassa tapahtunut nyt jo Suomessakin. Suomessa on oikeasti ihmisiä, jotka ajattelee, että joku pieni ihmisryhmä on niin kaikkien meidän ongelmien syy. Sanotaan, että meillä on rahaa meidän vanhustenhoitoon. No, ennen tätä pakolaisongelmaa, niin mitä vanhustenhoito silloin oli? Ei se ole näiden turvapaikanhakijoiden syy, jos Suomen valtio ei ole pystynyt järjestämään asioita kunnolla. Kyllä, näin on! Eli vanhustenhoitoa! Ja täällä Rajat kiinni mielenosoituksen yksi pääteemoja on tämä naisten ja lasten ahdistelu. Mä haluaisin vaan sanoa, että jos katsotaan eurooppalaisia tilastoja, niin suomalaisten pitäisi katsoa ensin peiliin, että mitenkä se, eivätkö me kiikutaan vuodesta toiseen parisuhden väkivallan kärkipaikoilla siellä. Ja sitten niin kuin kaikissa asioissa, niin myös tässä pakolaiskysymyksessä näistä ihmisistä, jotka on tänne tullut, niistä jää tuhansia Suomeen, osa pysyvästikin varmaan. Ja mä haluaisin nostaa sen sijaan, että someen koko ajan pistetään rumaa tekstiä, niin mä haluaisin nostaa esille positiivisia asioita. Muuan Henry Kissinger, pakolaislapsi, voitti Nobelin rauhanpalkinnon vuonna 1973, oli pakolainen. Albert Einstein on pakolainen. Sitten jos katsotaan vähän lähempää, kilometrin päähän katsotaan Seinäjoen urheilukentälle. Siellä kaveri, pakolaisena lapsena tullut kaveri Mehmet Hetemai ratkaisi SJK:lle Suomen mestaruuden. Velipoika Mehmet ja velipoikansa kummakin on pelannut A-maajoukkueessa, Suomen A-maajoukkueessa futista. Ja sitten meidän tulee kohdata näitä erinäköisiä ihmisiä avoimesti. Ja meidän pitää yrittää torjua tämmönen vihapuhe osallistumalla keskusteluun somessa ja muualla. Näistä, mä uskon, että me vielä nähdään, että näistä nykyisistä saapuneista pakolaisista tulee kansalaisia Suomeen, mitkä tekee vielä muutoksia. Siellä tulee Suomen jalkapallomestareita, siellä tulee yritysjohtajia. Ne on tällä hetkellä kovilla, mutta tiedätte, että kun kovista oloista, niin sitä nousee kovia kansalaisia, mikä tekee vielä paljon hyvää tälle yhteiskunnalle ja tuo paljon verotuloja ja työpaikkoja joku päivä. Meidän pitää vaan auttaa kouluttamalla. Meidän pitää auttaa kouluttamalla ja ottamalla ne ihmiset ihmisinä. Eikä minä roskasakkina niin kuin tuo viereinen porukka tuolla tekee. Ja kaiken kukkuraksi Juha Mäenpää, kun hän jakaa sitä roskapostia, niin hän kokee vielä joskus kuulatuksen. Voi olla, että joku päivä Juha Mäenpää on vanhus ja istuu paskavaipat housuissa jossakin vanhainkodissa ja anna olla, kun siellä on joku maahanmuuttaja, mikä auttaa Juhaa siinä tilanteessa. Se ei pitäisi olla hieman sokeaa ja sellainen niin kuin negatiivinen joka asiassa. Pidetään tämä yhteiskunta avoimena, haastetaan tuo keskusteluporukka. On ollut hienoa tulla tänne ja kiitos vielä näille rohkeille nuorille naisille kerran. Ja mä ehdotan, että tehdään kunnon nullatus. Me ollaan suomalaisia, me ollaan ylpeitä suomalaisia. Ja mä ehdotan, että lauletaan maamme laulu tähän lämpimiksemme. Mä en tuu laulamasta megafoniin. Saksalaiset sanotaan ja ruotsalaiset sanotaan. Kiitoksia! Kiitti sulle.